Safo Antwi on pystyy varmasti haastamaan, samoin Safo Antwi, jos tällä kaudella juuri enää juoksu voi hyvinkin voittaa. Yksi heistä pois, se on Safo Antwi. Katsotaan, näkyykö se tässä tiukassa finaalipuristuksessa. Maailmanmestaruuskilpailussa 2022. Ilman suomalaisia miesten 60 metrin Sileä ja Nazarov repii sieltä keskeltä, tulee kovaa, mutta ei riitä tänään, sillä hänen vierestään kuitenkin Abeykoon Sri Lankasta on tämän kisan ykkönen. Abeykoon pystyy tässä kellottamaan parhaan ajan 6.66 ja parantaa näin ollen vielä alkuerää juoksustaan. Nazarovin loppuveto ei riitä ja hän jää tässä finaalissa ulos voitosta. Ykkönen on, kyllä se on Arfifa, joka tuhannesosilla pystyy vielä Abeykoninkin lyömään molemmilla 6.66 ja kyllä tulee hyvin lopulta myöskin Arfifa siitä Nazarovin rinnalta. Todella tasainen tuo rintama on, pienet erot ja Arfifan loppuveto on paras. Hän pystyy tuhannesosilla lyömään, tekee ennätyksensä 6.66, lyö Abeykonin, jolle sama aika Nazarov 2, Takeda Japanista 5, sitten Morgan Harrison. Safo Antwi on pystyy varmasti haastamaan, samoin Safo Antwi, jos tällä kaudella juuri enää juoksu voi hyvinkin voittaa. Yksi heistä pois, se on Safo Antwi. Katsotaan, näkyykö se tässä tiukassa finaalipuristuksessa. Maailmanmestaruuskilpailussa 2022. Ilman suomalaisia miesten 60 metrin Sileä ja Nazarov repii sieltä keskeltä, tulee kovaa, mutta ei riitä tänään, sillä hänen vierestään kuitenkin Abeykoon Sri Lankasta on tämän kisan ykkönen. Abeykoon pystyy tässä kellottamaan parhaan ajan 6.66 ja parantaa näin ollen vielä alkuerää juoksustaan. Nazarovin loppuveto ei riitä ja hän jää tässä finaalissa ulos voitosta. Ykkönen on, kyllä se on Arfifa, joka tuhannesosilla pystyy vielä Abeykoninkin lyömään molemmilla 6.66 ja kyllä tulee hyvin lopulta myöskin Arfifa siitä Nazarovin rinnalta. Todella tasainen tuo rintama on, pienet erot ja Arfifan loppuveto on paras. Hän pystyy tuhannesosilla lyömään, tekee ennätyksensä 6.66, lyö Abeykonin, jolle sama aika Nazarov 2, Takeda Japanista 5, sitten Morgan Harrison.